Eli tosiaan Abdi Hanan, No niin, tervetuloa Aidon podcastiin. kiitos. Mitä sulle oikeasti kuuluu? Tosi hyvä kuuluu. Tosi hyvä kuuluu. Kiitos kutsusta. Mitä sä oot päässyt tänään tekemään vielä? Ei vielä ollut mitään suunniteltu, Joo. mutta kyllähän tästä hyvä aloittaa päivää tänään. Tosiaan, Joo. me katsottiin, että aamulla oli tosi sateinen päivä. Me mietittiin, Joo. että pitääkö peruuttaa Kyllä. podcasti vai ei. Mutta onneksi me sitten päädyttiin kuitenkin tulemaan tänne. Ja Kyllähän se oli vaikea myös edes sopia sitä mun vaateesta, että minkälaista vaatetta mä laittaisin päälle, kun mullahan aluksi oli toinen vaatetus. Sitten mä mietin sään mukaan niin mennä silleen, sitten otin se takki ja kaikki mukaan. Jep. Mutta tosiaan Abdi, mehän tutustuttiin silloin aikanaan noin 2-3 vuotta sitten siellä Helsingin Business Collegeissa. Me oltiin yhdessä tekemään erilaisia projekteja, siellä päästiin tutustumaan ja silloinkin mä katsoin sua ylöspäin, kun sä olit kaikissa noissa EU-jutuissa mukana ja sit sä sait sellaisen menestyjäpalkinnon. Kyllä. Haluaisitko kertoa siitä vähän enemmän? Juu, se oli semmoinen stipendi. Sitä myöntää semmoinen yhdistys, joka myöntää sitä varsinkin vaan maahanmuuttajille, opiskelijoille, jotka tekevät ihan erinomaista työtä ja sitten ei vaan itse tehdään sitä päätöstä, vaan sille opettajat ehdottaa, ketä ne haluaa sinne. Ja se, joka saa sitä enemmän ehdotusta, niin sille annettiin sitä palkintoa. Ja kaikkiaan siitä saa 5 koko Suomesta, eli joka vuosi. Sitten mulle se oli astunut sinne vuonna 2024. Eli mä sain, se oli ihan huikea sitten. On tosi huikea. Ja vielä hän tulikin sen päällekin rahatilille, niin kyllähän opiskelijabudjettiin, niin hän oli ihan erinomaista biistä. Todellakin. Se siis, kauan sä oot nyt asunut Suomessa? Nyt tarkalleen 4 vuotta. 4 vuotta olet ollut Suomessa. Sä puhut siis äärimmäisen hyvin. Ai, kiitos. Ja siis kun mä itse käyn keskustelua paljon ihmisten kanssa, niin mun on pakko sanoa, siis sulla on tosi huippu nousu. Sä oot ollut niin monessa jutussa mukana. Mä oon seurannut sua erilaisissa kanavoissa. LinkedInissä mä katon aina, että sä laitat sinne postauksiin. Niin, siis pakko sanoa, että tosi ylpeä. Kun mä itekin on siis maahanmuuttajataustainen, niin se on tosi siistiä nähdä, että on tällaisia ihmisiä, jotka kasvaa tällä tavalla. Niin pakko sanoa, että on ylpeä susta. Ja sen takia mä haluaisinkin siirtyä tästä seuraavaan aiheeseen. Mä haluaisin tietää enemmän tavallaan sun lapsuudesta. Ja siitä, että missä sä oot kasvanut ja mistä sun tää kunnianhimo tulee, että sä haluat menestyä. Itse on alun perin kotoisin tuolta Somaliasta, mutta sitten ei hän kauhean paljon nyt on jäänyt siitä mielen lapsuudesta, kun hän siinä oli kaikenlaisia juttuja, että ei hän tavallaan olisi hyvä tässä ryhtyä kaikki kertoo, mutta kyllä, että lapsuudesta hän sen verran sanoisi, että se hän kaikkiaan oli vähän antoisaa ja nähty kaikenlaisia juttuja. Ja sitten voisi kuvailla, että mitenköhän siinä voisi olla Somaliassa ja sitten niin köyhässä maassa, että mitenköhän mahdollisuudet voisi olla lapsille ja kaikki. Sitten siirryttiin sinne Ugandaan vuonna 2017. Mun mielestä eihän se aika ole mulla nyt en tarkka tiedossa, mutta sitten Ugandasta tuli kaikkiaan juttut sinne mulle. että sinne opiskelin ja hankin pari taitoja ja myös pari kieliäkin, jopa ugandan kieltä ja suahilin kieltä, mikä puhutaan tuolla kokonaan Itä-Afrikan maissa. Eli sä puhut tavallaan somalian lisäksi sitten sahiliä ja sitten suomen kieltä, englanti ihan varmasti ja sitten oli se toinen kieli. Ja sitten on turkki, hindi, urdu, yhteensä kaikkiaan osaan täydellisesti nyt 7, mitä mä puhun sujuvasti. 7 kieltä? Joo, kyllä. Toi on siis aivan äärimmäisen uskomatonta, 7 kieltä osaat puhua. Kyllä. Tuohan on siis tosi siistiä tavallaan kansainvälisyyden kannalta, että sähän voit mennä tavallaan töihin maihin tosi hyvin. Kyllähän siitä mä aina saan sille kehua siihen mun kielitaitoon ja sit aina mulla on yksi sama aina kysymys, että heti kun mä sanon, niin kaikkihan sanoo, joku haluaa vaan sille vaikka yrittää, että mä osaan sille. Jotkut vaikka sanoo silleen, että sano tää sillä kielellä. Sano tää, kyllä. Se on vähän outoa, mutta kyllähän siitä tulee vähän kehu aina. Totta kai. Siis toi on kehun aihe. Toi on asia, mistä pitää olla ylpeä. Siis moni ei osaa esimerkiksi tätä suomen kieltäkään.
Mutta siis ihan huippua. Ja sen vuoksi hän, mun opettaja, mun suomen kielen opettaja oli myös sitä mieltä, että se sanoi aina, että se ei ikinä nähnyt semmoisen opiskelijan, joka oli hankkinut sitä suomen kielitaidon niin lyhyellä ajalla. Yep. Et silloin kun mä tänne tulin, se oli vuonna 2022, sitten vuonna 2023 joulukuussa, niin mulla oli jo B2-kielitaito niin hankittu. Ja se on se, mikä vaaditaan niin hankimaan edes sitä Suomen passiin, niin vaaditaan vaan se B2. Ja mulla oli se jo hankittuna eli puolitoista vuoden aikana. Sitten mun opettaja aina sanoi silleen, että ehkä se syynä voisi olla se, että sä oot lahjakkuus siinä mielessä, että sä hankit aina kielen niin nopeasti. Mutta niinku, millaista se elämä sitten oli siellä Somalian puolella ja tavallaan kauan sä sitten olit siellä ennen kuin sä lähdit pois? Olin siellä lähes 12 vuotta. Eli periaatteessa lapsuus oli siellä? Juu. Mutta sitten kaikkihan, mitä mulla nyt on mielessä, vaan on vaan siitä Ugandan aikana. Niin, mä oon siinä asunut nyt lähellä 6 vuotta. Niin millaista se elämä oli siellä Ugandassa? Siinähän oli kaikenlaista nähty kokemuksia, kaikenlaisista juttuista eri puolilla matkustettu siinä myös. Sitten oli myös pari kokemuksia, vaikka työkokemuksia, kesätyökokemuksia ja sitten just niitä kielitaitoja, mitä mä olen hankittu siinä matkan varrella kanssa. Et kaikki tämmöistä on nähty. Miten se sitten tavallaan se työelämä siellä verrattuna sit siihen, mitä esimerkiksi meillä nyt Suomessa on, niin miten se sitten eroaa? Kyllähän sanoisin, että siinä on tosi iso ero. Tosi iso ero. Että eihän edes pysty vertailemaan, mutta jos edes puhutaan just se perushommista, että esimerkiksi kaikkihan haluaisi kuulla varmaan palkkuudesta ja jotain semmoista. Et palkahan sanoisi, että esim. Opettajan palkka. Täällähän Suomessa se on vähän vajaa yli 3 tonnia. Et nettona tai bruttona, riippuen siitä kokemuksesta ja kaikki. Mutta siinähän se voisi olla, että jopa kokeellinen opettaja saisi. Euroina siis se voisi olla 400 tai 300. Eli semmoinen siis kokenut opettaja. Sitten semmoinen, joka on vasta aloittanut, niin se voisi olla 150 tai 200. Siis, sitten kuvittelee pystyykö tuollaisella niin sumalla elää siellä, koska toi kuulostaa tosi pieneltä. Ainakin ehkä niin moni katsoja nyt kun katsoo tätä Suomesta, niin ajattelee, että mä en todellakaan pärjäisi 400 euroa. Kyllä. Sanoisin, että kyllähän se elintasokin sinne vaikuttaa silleen, että esimerkiksi jos haluaa vuokrata jokin kämpää, niin kyllähän siinä esim. Tämmöisen studiohuoneen tulisi sinne vaikka siis vajaa, että euron tulisi sanoa sitten 60 euroa jotain. Niin kuin kuukaudessa ja sitten sulle jäisi tavallaan. Eli jäisi vähän puolet käteen niin, että voisi käytä niitä muihin elämään kuluihin. Mutta se kuulostaa siis aika kivalta. Mä mietin, että jotkut ihmiset pystyy tekemään etänä töitä. Ja sitten ne vois mennä sinne, elää 60, maksaa vuokraa ja sitten jää niinku 2000 euroa, 3000 euroa henkin muihin. Palkka voisi tietää somen tasolla ja sitten hankintoja. Sä eläisit niinku kuningas siellä. Kyllä olisi ehdottomasti. Mut Abdi, mistä sun kunnianhimo tulee? Mikä saa sut niinku herää joka päivä ja jatkaa tätä joka päivä samalla niinku nälällä? Sanoisin, että se, mistä mä oon kotoisin, että varsinkin täällä Suomessa, kun sinäkin itse varmaan oot kokenut jollain tavalla sitä, että kun hän on maahanmuuttaja, niin sulta odotetaan tosi paljon juttua. Sitten nähdään jopa kaikista kanavoissa, että tulee semmoisia juttuja, että maahanmuuttaja tämä ja sitten maahanmuuttaja tuota. Sitten eihän varmaan kaikki tietää, että missä kaikissa vaikeuksissa me ollaan oltu ja missä kaikista me oltaan pärjätty. Tosi hankala sanoa. Siksi mä aina joka päivä teen kovan duuni sen eteen, että mä olisin niin menestykäs kuin mahdollista. Että mä tekisin kaikki mitä mä pystyn ja sitten otan kaikki mahdollisuuksiakin vastaan. Todellakin. Että tämmöistähän mulla on aina ollut se ajattelu. Tavallaan kun näkee koko ajan niin kuin sosiaalisessa mediassa sit erilaisissa uutiskanavoissakin just sitä, että maahanmuuttajat teki taas tätä, maahanmuuttajat teki taas mutta ne ei myöskään näe sit tällaisia niin kuin sen toiselle puolelle, kun on esim. Sun kaltaisia ihmisiä, jotka niinku oikeasti panostaa siihen, että sä nostaisit sitä maahanmuuttajien niinku mainetta. Niin se on tosi siis kauheata, että ne ei niinku keskity esim. Tällaiseenkin, että hei, meidän nuori on tehnyt tätä ja Ja itse asiassa meillä oli eilen kuvaukset Leevi Salon kanssa, niin sielläkin puhuttiin
Abbasta, hän on siis vapaa-ottelija, niin Suomessa siis kasvanut ja siis huipputaso, hän pääsi just UFC:seen silloin debyyttimatsi Abu Dhabissa, niin häntäkin kohtaan on tullut niin paljon tavallaan rasismia ja vihaa, vaikka hän on kuitenkin Suomen kasvatti, Suomen kansalainen ja niin kuin nostaa kuitenkin Suomen nimeä siellä matsissakin, että sieltä tulee, että hän on suomalainen ottelija. Niin se on tosi mun mielestä niin kuin loukkaavaa ja niin kuin noloa jopa, että niin kuin, kun on kuitenkin tällaisia ihmisiä ja me ollaan kuitenkin Suomen kansalaisia, niin meitä ei tavallaan silti päästetä sisään täysin. Kyllä. Ja mun mielestä toi on sellainen asia, missä just voitaisiin niin kuin tehdä työtä sen eteen, että saataisiin toi toimimaan. Kyllähän se on syytä kaikille maahanmuuttajille, että sano, että aina sille rohkeudella mennä eteen ja tee kaikki mitä pystyy ja varsinkin hanki sitä kielitaitoa, mikä on äärimmäisen tärkeä, jos haluaa elää ja työskennellä täällä Suomessa, niin kyllähän pakko sanoa, että se kielitaito olisi se ykkös, mitä pystyisi sillä mennään niin kuin eteen. Todellakin. Mutta nyt kun aiheena on tavallaan rasismi, niin onko jotain, mitä sä oot niin kuin kokenut sua oma itteis kohtaa tavallaan henkilökohtaisesti, mikä on ehkä niinku sulkenut sulta ovia menestykselle? Siis sanoisin, että tällä hetkellä ei vielä tommosia niin isoja kohtaamisia ollut. Mutta kyllähän pikku semmosia kohtaamisia vaikka kaupankäynnillä, että pari kertaa tulisi semmoisen nolo-olo, että ei, miksiköhän tämä henkilö katsoo silleen ja tolleen, että tommosia, mutta ei hän niin iso, että rehellisesti sanottuna ei ollut mitään semmoista niin isoa, mutta kyllähän aina se jää mieleen silleen, että jos joku muu kohtaa, niin kyllähän voisi olla sinäkin seuraava kerta, joka kohtaa siitä. Että sehän on aina ollut se ajatus, mikä oli tuon takana. Mutta ei mulla ollut mitään semmosia, mikä oli mulla toiminut esteenä. Niin. Että mikään ei tavallaan ole estänyt sua siihen sun menestykseen. Ei. No mut toi on tosi hyvä kuulla. Toi on tosi hyvä kuulla. Mut haluaisin vähän enemmän kuulla tavallaan, kun sä synnyit Somaliassa, sit sä siirryit sieltä Ugandaa, niin tulit sä siitä tavallaan suoraan Suomeen? Joo. Eli Ugandassa mä olin tuolla asunut pakolaisena, niin me siirryttiin, me pakentiin pois koko perheen kanssa Somaliasta sinne Ugandaan. Sitten Ugandassa, kyllähän oltiin pakolaisleirillä ja kaikki sään muissa. Sitten siis Suomessa oli tuolloin, mä en tiedä onko se edes vielä jatkunut, mutta siinä oli se semmoinen kiintiöpakolaisohjelma, mitä Suomi vetää. Ja sitten monihan kyllä muutkin maatkin vetää sitä ja sitten ne ottaa joku kiintiömäärä muista maista, mitkä siinä ovat kiintiöpakolaisia. Sitten me siirryttiin tähän sitä kautta koko perheen kanssa vuonna 2022. Eli siitähän matka syntyi ja tultiin suoraan sieltä Ugandasta tähän. Joo. Tosi hyvä. Ja sen takia mä haluaisin kuulla vähän enemmän, että tavallaan mitä uhrauksia sä oot joutunut tekemään siihen, että sä tavallaan pääset tähän, missä sä nyt oot? Kyllähän, että kaikkihan on ollut se, että oma ahkeruus sinne ja sitten myös, että on ei vaan pari silleen niin monta kertaa jouduttu yöttöminä öinä tekemään kaikki semmoisia tehtäviä tai jotain semmoisia, mikä hän oli vaadittu tosi lyhyellä määräajalla. Sekä koulun kannalta että muu elämään liittyviä juttuja. Ja täytyy sanoa myös, että että heti kun on tässä alussa, niin että mulla oli semmoinen ongelmahan se suomen kieli, että sen hankimiseen kyllähän meni mulle äärimmäisen aikaa sinne, että mä hankisin. Et heti kun mä tulin tähän, en ole heti ryhtynyt minnekään kurssiin hankimaan, vaikka mä oon jo osallistunut sinne se TE-toimiston järjestämään koulutukseen, mutta sitä ennen kyllähän en halunnut odottaa pelkästään sitä kurssia, niin heti kun mä tulin, niin mulla oli jo se ajatus, että heti pitäisi ryhtyä sinne kielen oppimiseen. Sitten heti kun mulla oli se omat veljet ja sisarukset, kun ne tulee takaisin koulusta, niin kyllähän on pari kertaa käyty silleen, että mä otin niiden kirjat ja sitten mä itse yrittänyt pari kertaa. Jättää tavallaan niiden materiaalit siihen, kasvattaa itseään. Kyllä. Et sehän oli se. Ja sitten mä oon se koko mun ensimmäinen vuosi täällä, niin mä oon jotenkin yrittänyt estää, että mä en puhuisi
niin monta kertaa sitä mun oma äidinkieltä, kun mä puhuisin suomen kieltä. Yeah. Mä oon yrittänytkin jopa sille ajastaa mun päässä, että mä ajattelisinkin jopa suomen kielellä. Yeah. Ja sit jos mä jotain haluan sanoa mun äidinkielen, niin mä yritän sanoa sitä samaa myös suomen kielellä. Vaikka sehän ei aina mene täydellisesti, kyllähän 6 kuukautta asuva henkilö, niin ei hän täydellisesti osaa heti. Mutta kyllä hän tekee kaikkia tämmöisiä virheitä. Ja on siis paljon ihmisiä, jotka on asunut täällä oikeasti useamman vuoden ja silti ei osaa. Kyllä. Et tavallaan mä oon nähnyt just sitä, että on ihmisiä, jotka on ollut täällä 10 vuosia. Kyllä. Ehkä niinku vanhempia senioreita totta kai, että niillä on ehkä vähän vaikeampi oppia, kun ei ole nuori, mutta silti, että ne on ollut täällä niin kauan, ja ne ei periaatteessa vielä kykene hoitaa jotain niin yksinkertaistakaan asiaa, niin se on vähän silleen jännä. Joo, täytyy sanoa myös, että mulla oli semmoinen hauska tilanne joskus sille, oliks vuosi takaa nyt, että tapahtui, että mä olin jopa toiminut vapaaehtoisena tulkina, siis henkilölle, joka oli mun kotimaasta kotoisin, mutta se oli asunut tässä vajaa 7 vuotta. Et mä, joka oli asunut 3 vuotta, niin mä olin toiminut silloin sille tulkina. Niin, et se on vähän aina outo, mutta kyllähän kaikenlaista tulee siinä. Todellakin. Ja kun äsken puhuttiin just uhrauksista ja näistä, niin mä haluaisin enemmän kuulla, että onko sulla ollut sellaista vaikeat hetkeä elämässä, milloin kaikki on tuntunut siltä, että nyt kaikki kaatuu päälle ja nyt on niinku paha? Juu, että se oli just nyt pari kuukautta taaksepäin, niin että mä oon aina ollut semmoinen, että heti kun mulle tarjottiin mahdollisuuksia, niin mä otin vastaan. Mä en sitä miettinyt, että mitenköhän tämä vaikuttaisi mulle. Tai pystynkö mä edes sitä. Mulla on aina se mielipide, että kyllähän mä pärjään ja kyllä mä pystyn. Sitten mä muistan, että mä olin Business Collegeissa tuolloin opiskelemassa liiketoimintaperustutkintoa ja sitten mulla oli tuolloin pari kuukautta taaksepäin, mulla oli tuolloin käynnissä se suuntautumisopinnot, eli ne kirjanpito ja palkkalaskenta, ne jutut, kunhan mulla suuntautumis oli se taloushallinto. Sitten mä otin heti samalla myös vastaan avoimen ammattikorkeakouluun ja sitten mulla oli myös oma työ, mitä mä työskentelin tuolloin vaateliikkeen myyjänä. Et pystyä kaikissa noissa. Eli sulla oli tavallaan... Se oli niin vaikea. Ja sitten mä olin jopa miettinyt, että kumpi hän nyt mun pitäisi jättää, vaikka hän kaikki oli mulle yhtä tärkeitä. Totta kai. Se, että mä halusin jatkaa kuitenkin ammattikorkeakouluun. Mä halusin kuitenkin saada se tutkinto käsiin. Sitten halusin kuitenkin, että elättää itseäni. Totta kai. Kaikkihan oli yhtä tärkeitä, mutta silti mulla oli aina ajatus se, että kyllä mä pystyn, mutta kyllähän se oli vaikeaa. Vaikka mun työskentelytilanne tuolloin oli, että mulla oli semmoinen pieni sopimus, 5 tuntia per viikko, mutta siltihän mä oon aina yrittänyt tehdä jopa 30 tai 25. Ja silti olin opiskelemassa. Ja sitten myös samalla se avoin ammattikorkeakouluopinto, mitä mä tein verkossa. Mutta kyllähän jollain tavalla on pystytty. Eli tavallaan tuli siis se ammatillinen perustutkintopaine, sieltä tuli ne kaikki tehtävät ja tunnit ja kaikki. Sitten oli vielä työ, missä oli pakko käydä, että pystyy elättämään. Ja sitten oli vielä se, että näiden lisäksi piti niinku olla vielä tulevaisuus tulossa, niin sun piti mennä sitten niinku ammattikorkeakouluun niinku opiskelemaan niitä. Eli sulla oli tavallaan niinku tulevaisuus, tää hetki ja sitten niinku menneisyys vielä. Mä olisin hyvinkin mulla oli mahdollisuuskin, että jotkut ehdotti, että mä voisin jättää se työn ja sitten hankia jotakin tukea ja sitten elättää tuolla tavalla. Mutta mullahan oli se, että kyllähän mulla oli se tärkeä, että mä hankisin jollain tavalla sitä kokemusta ja omaa rahaa. Siinä tuntui vähän erilaiselta kuin tukea. Se on totta. Mutta tosi monihan tavallaan opiskelija joutuu sitten tavallaan takautuu noihin niinku tukiin. Mutta opiskelijoillahan on muutenkin siis tosi vaikea elämä siinä mielessä, että niillä on niinku, nehän ei saa muita tukia kuin sit se opintotuki ja sitten sen lisäksi tulee se laina, minkä voi ottaa. Niin oot sä itse joutunut nostaa sitä lainaa? En. Et ole joutunut? En ole joutunut. Ja sitten mä muistan silleen, että 6 kuukautta nyt taaksepäin, ennen kuin mä valmistuin, että mulla oli myös jopa oikeus hakea sitä opintotukea. Sitten mä en edes hakenut, mä en tiennyt, että mulla oli oikeus sinne, koska mulla oli muutenkin riittävä varaa elättää itseäni, kun mulla oli se mun työ. Sitten heti ennen kuin mä sain se tutkinto käsiin, niin joku sanoi, että sä vois hakea niin, että
Et kun, jos sä et, siinä on joku vuosiraja, niin jos sä et sitä et ylittää, niin ei sulta peritä sitä takaisin, se kuuluu sulle. Niin mä jopa yritin sitä, mä sainkin takautuvasti, niin mä olin silleen, että okei, nyt on tosi kiva. Nyt on tosi kiva. Mutta opintolaina en kertaakaan nostanut, enkä nyt halukaan nostaa. Mä oon siis kuullut tosi monelta niin jopa aikuisemmalta tai vanhemmalta ihmisiltä, jotka on sit, niin aikanaan nostanut sitä opintolainaa, että ne maksaa sitä edelleen takas. Ja se on niin raskasta. Kyllä. Että tavallaan mä toivon, että jossain vaiheessa sit saadaan niin opiskelijoille vähän parempi tilanne sillä, että ne saa just tukia, mitä ei tarvi ehkä välttämättä maksaa takas, kun kuitenkin mitä mä näen, että on paljon niin työttömiä, jotka saa työttömyysetuutta ja sitten niille maksetaan periaatteessa siitä, että ne etsii töitä ja ne istuu kotona. Kyllä. Ja sitten opiskelijat, jotka niin yrittää menestyä, niin niille annetaan rahaa, mutta se otetaan takaisin. Ja sitten niillä on niin vaikeampi elää. Mun mielestä toi niin systeemi on vähän hassu, mutta mä toivon, että jossain vaiheessa saataisiin tuohon jonkunlainen muutos. Mulla on aina ollut se, että mä oon aina ollut siitä kiitollinen, kun hän tänne tuli, niin sit se on tosi ollut ihan erilaista. Esim. Tää tukijärjestelmä ja kaikki tämä yhteiskunnan järjestelmä tuet. Eihän niitä ole saatavilla monissa maissa. Kyllähän niistä ollaan kiitollisia, mutta silti niitä voisi niinku parantaa aina siinä se kehitys. Mahdollisuuksia siinä ja siinä. Pakko siis niinku nostaa hattua ja kunnioittaa just sitä, että on tällainen valtio, missä sit pääsee niinku elättää itseään, jos on vaikea tilanne. Niin toi on oikeasti sellainen asia, mistä pitää olla Suomesta ylpeä. Ja on siitä mieltä sama. Just näin. Mutta mä haluaisin siirtyä sitten tavallaan seuraavaan vaiheeseen. Ja mä olisin puhua enemmän tavallaan sun näkökulmista nykynuoriin, sosiaaliseen mediaan, menestykseen ja näihin. Ja ihan aluksi mä haluaisin kysyä, että mikä on sun mielestä sellainen asia, mikä erottaa menestyjänuoret verrattuna sellaisiin, jotka ei päädy mihinkään? Kaikille on oma se vaikutus sinne, että mitä kaikki vaikuttaa sinne. Sanoisin, että ensimmäinen juttu, mitä vaikuttaa sinne on se, että nämä nyt kanavat kaikki, esim. TikTok ja kaikki tämmöiset nykynuoret silleen, että näkee joku haaste ja sitten haluaa heti ryhtyä sinne haasteeseen mukaan. Ja sitten jopa jotkut ovat niin vaarallisia, että joudutaan sitten katselemaan uutisista, että joku on joutunut semmoisen jutun uhriksi ja sitten tuollaisen jutun uhriksi, niin sitten se on niin vaikea. Vaikka hän sitten aina mulla tuli ajatus, että miksikö hän edes tarvii tuota tehdä. Että eihän sun ollut mitenkään pakko. Ja mitähän sulla tulisi. Ja sitten joskus katsoo sitä, että sitä tekee jopa joku semmoisen, jolla ei edes ole niin monta seuraajia. Että mitäköhän sulla oli ajatus, että mitä sä hyötyisit siitä. Se on edes tyhmyys niin korkealla tasolla sanoisin. Mutta kyllähän siinä vaikuttaa, että joku kaveri on jopa häntä kiinnostanut silleen, että sanoo, että tämä on kiva, että ryhdytään sinne mukaan tai jotain semmoista voisi olla. Mutta kyllähän, että sitä voisi käyttää monen tavan. Esim. Siinä sä voit nyt käydä sinne tuottamaan sisällön tuottoa, mikä voi parantaa muiden ajatustapaa ja kaikkiaan tämmöiset. Sitten on ne, jotka tekevät just tommoset, että tyhmät videot sanoisin. Mä en edes sinne ryhty mukaan, mutta mullahan on oma TikTokin, mä vaan silleen niin käyn katsomassa pari kertaa. Eihän sillä nyt ole mulla edes niin aikaa katsoa kaikkia, mutta kun mulla on oma juttut mut sitä voisi käyttää kyllä hyväksi. Todellakin. Siinä on moni kanavia, esimerkiksi tää just se LinkedIn ja sitten tämmöiset Instagramit. Voi kyllä käyttää niitä tosi hyödylliseksi, että oma elämä varten ja oma työtä eteen, niin voisi käydä sinne. Eli uskotko tavallaan, että sosiaalinen media pilaa nuoria? Kyllä. Sä oot vahvasti sitä mieltä. Ja mun on pakko sanoa, että mä oon samaa mieltä sunkaan. Että mä oon nähnyt just sitä, että kuinka paljon nuoret niinku käyttää turhaa aikaa siellä sosiaalisessa mediassa. Ja sitten ne niinku antaa sosiaaliselle medialle niin paljon vaikutusvaltaa. Että siinä mielessä, että ne katsoo jonkun videon ja sitten ne niinku vertaa heti itteensä niihin ihmisiin. Ja kun ihmisiä on siis niin paljon ja niin erilaisia. Ja sitten ne näkee jonkun ja sitten ne on tavallaan, että miksi mä en voi olla tollanen. Ja sitten tulee sellainen niinku huono fiilis koko ajan ja sitten sä meet sellaista niinku alamäkeä koko ajan. Niin mä oon vahvasti sitä mieltä, että kyllä sosiaalinen media tavallaan
pilaa aika paljon erilaisia näkemyksiä, kun taas just pääsis niinku kokee aidosti elämässä asioita, niin sä saisit sellaista niinku aitoa kokemusta. Kyllä. Ja, on sitä samaa mieltä. Jep. Ja just se, että mitä mä yritän itse ainakin miettiä mun päivässä, jos nyt sit tulee joku negatiivinen kommentti tai joku homma, niin mä mietin, että päivän päätteeksi ne on vaan pikseleet puhelimessa. Kyllä. Se on niinku pikseleet puhelimessa. Joo. Et ton ei pitäisi ärsyttää mua. Kyllä. Jos mä näen sen, mä voin sammuttaa mun puhelimen. Kyllä. Se on siinä. Sä voit jättää sitä Sä voit jättää sen siihen, joo. Mut sit taas tosi moni ei ehkä pysty tohon. Moni taas katsoo sitä ja sit ne niinku jää miettimään sitä vielä pidemmälle. Mutta jotenkin mä toivoisin, että kaikki pystyisi ehkä vähän niinku adoptoimaan mun ajatustapaa. Se on vaan pikseli, mä voin sammuttaa puhelimen ihan milloin mä haluan. Kyllä. Sä voit vaikka estää sitä. Estät sen ja se on siinä. Se on siinä. Ei edes tarvii niinku sitä antaa niinku vaikuttaa sun elämään ja sun vaikka sen päivään. Niin voi olla joku nuori, joka on just postannut joku video. Sitten tulisi vaikka pari semmosia kommentteja, niin sano, että hei, nyt seuraavaksi tätä ja tätä. Sitten se heti ryhtyy sinne mukaan vaan se kommentin takia. Niin se on mun mielestä tosi tyhmä oikeasti. Se on. Miksi edes annat joku toisen niin vaikuttaa sun elämään, jos sä et tunne sitä henkilöä kovin hyvin. Sä et ole ikinä nähnyt sitä. Mä ymmärrän, jos idea on silleen niin hyvä. Mutta jos idea on silleen niin mennä johonkin ja sitten tehdä tommosia tyhmiä tempauksia, niin eihän sitä kannattaa. Ei todellakaan. Ja tosta mulla tuli just mieleen sekin, että tavallaan nyt on kesäkuu, ja kesäkuu on miesten mielen hyvinvoinnin kuukausi. Just se. Niin hyvää miesten mielen hyvinvoinnin kuukautta kaikille. Samaa sullekin. Ja sen takia mä haluaisin kysyä sulta, että mitä mieltä sä oot nykyään miehistä ja niiden niinku ajatustavasta sekä sitten, että niinku miehyydestä ylipäätänsä. Mihin suuntaan se on sun mielestä menossa? Kyllä täytyy sanoa, että kyllä mä oon mies, mutta mä en ole mitenkään asiantuntija siinä jotenkin sitä sosiaalisuudesta ja kaikki. Mutta täytyy sanoa silleen, että kyllähän miehenä joutuu kokea kaikki. Ja sitten, että siinähän on kaikki, mitä tulee olemaan. Mutta kyllähän täytyy ottaa kaikista hyvää. Ja sitten just se. Ja sitten sanoisinkin, että ei hän elämässä tarvitse edes katsoa kaikki juttuja siitä näkökulmasta, että tämä olisi vain miesjuttu tai tämä olisi naisjuttu, niin eihän sitä ajatustakaan kannattaa. Mutta silleen, että ylipäätänsä, että hyvä, että siinä on se kuukausi suunnattu just sille tarkoitukselle ja otas hyvä fiilis siitä. Jep. Mutta sit sen takia mä just mietin sitä, että tavallaan onko sun mielestä nykymiehet enemmän niinku herkkiä tai että miten se herkkyys sun mielestä on? Kun on sellaisia tiettyjä standardeja, missä sun pitää olla tavallaan sellainen buffed, että sä et puhu tunteista, sä et tee tätä, sä et tee tota, niin mitä mieltä sä oot? No just se, että jos henkilö pystyy asettaa itselleen joku standardin tai tavoitteen ja haluaa sitä saavuttaa jollain tavalla, vaikka käymällä liikuntasalilla tai järjestämällä omaa päivärytmiä sen eteen, että se saavuttaisi just niitä tavoitteita, niin kyllähän miksei, että kannattaa. Joo, todellakin. Mut sit mä haluaisin tietää, että niinku, no tää on vähän niinku tällainen suora kysymys, että mikä sua ärsyttää Suomessa? No just ekaksi mun aina täytyy sanoa silleen, että mä oon niin kiitollinen, että kaikista jutuista, mitä mä oon päässyt tänne Suomessa niinku olemaan mukaan. Kaikki juttu, että eihän tämmöiset juttu ei olisi niinku ollut tarjolla siinä kotimaassa tai siinä Ugandassa, mistä mä oon tokasiaan kotoisin. Mut onhan semmoisia juttuja, mitä kyllähän, että kun mä näin niitä, niin musta tuntuu, että mitäköhän tää on. Mut sitten just mulle heti tippuu mieleen, että tämähän on se maakulttuuri ja sitten pitäisi sitä jollain tavalla sitä niinku kunnioittaa, ettei hän sitä sille antaa mitään niinku sen enempää mieltä. Jos mä en tykkää, niin siinähän se on, niin sit mä jätän siinä. Mut kyllähän on se, esim. Mä oon alkoholiton, sit mä näin joku bussilla nousee, sitten istuu mun viereen. Mä oon silleen, että okei, nyt kohti. Mä jopa itse silleen niinku seison pois, että se saisi istua vähän rennommasti. Et en mä anna sille mitenkään isompaa. Mä mietin just sitä, että kun nyt tosi pitkään on ollut puhetta suvivirrestä, että aina koulun päättäreissä sit lauletaan suvivirsi. Ja sitten tosi moni on ottanut tavallaan tosta silleen,
miettinyt silleen pahaksi ja niinku suuttunut sitä, että miksi koulussa on suvivirsi, kun on tätä ja tätä. Mitä mieltä sä oot? Mä oon sitä mieltä, että niin jos koulut ja se yhteisö ja kaikki nämä organisaatiot on sitä mieltä, että tämä kuuluu, niin sitten se kuuluu. Yeah. Kyllähän niiden kaikki näitä organisaation taakse ja kaikkien takana on ihmiset, jotka ovat päättäneet siitä. Yeah. Ja just tämän maan kulttuuri on jos se on se, että siihen lauletaan suvivirsi, niin lauletaan. Yeah. Jos se ei mulla sopii, niin mä voin hyvinkin mennä siitä tilasta pois. Yeah. Eihän kukaan mua pakottaa. Yeah. Esimerkiksi just mulla oli se ei vaan kuukausi, vaan pari päivää sitten mulla oli se valmistujaiset. Yeah. Siinäkin hän lauletti sitä suvivirtaa. Yeah. Ei mulle mitenkään ei haittaa yhtään. Juu, vaikka mä oon nyt uskonnoltaan muslimi, mutta silti mä tiedän, että siinä on se, että kristitty sanoja. Mutta siltihän siinä se meni. Tavallaan kuitenkin päivän päätteeksi Jumala on sama. Kyllä. Ja sitten tavallaan siinä suvivirrassakin lauletaan niinku hyvistä asioista. Joo. Toivotaan hyvää asiaa. Joo. Ja muutenkin niinku, mä itsekään henkilökohtaisesti näe siinä sitä niinku ongelmaa. En minäkään näe ongelmana. Ei saisi laulaa sitä siellä. Kyllähän sanoisin, että se olisi ongelma, jos sanottaisiin, että ja nyt kaikki on pakko sitä laulaa, niin jollain tavalla sitä kyllähän voisi nostaa kysymyksiä. Et voisi sanoa, että mitäs jos joku ei halua? Edes jopa jos joku on sitä uskonnosta, jopa kristitty voi olla sitä mieltä, että se ei halua sitä. Se ei nyt tänään jaksa laulaa. Että jos sitä ei pakoteta, niin se mun mielestä ihan fine. Ihan fine. Mutta sä et esim. Näe just mitään ongelmaa siinä, että on suvivirta kouluissa. En näe sitä ongelmaa. Joo. Mä oon itse asiassa sunkaan tosi samaa mieltä, mutta mä ajattelin, että otetaanko tähän väliin pieni tauko ja käydään vaikka juomassa vettä ja sit voidaan jatkaa. Alright. Tervetuloa jatko-osaan ja me käytiin just juomassa vettä ja päästiin vähän keskustelemaan rennommin näistä asioista, mutta tosiaan Abdi, mä haluaisin kysyä sulta vielä enemmän niinku kysymyksiä nuoriin liittyen. Okay. Ja tällainen niinku oikeasti tärkeä kysymys on, että miten saada kavereita Suomesta ja varsinkin miten saada kavereita maahanmuuttajana. Sä voit vastaa ihan missä järjestyksessä haluat. Juu, siinä vastasin se ensimmäiseen kysymykseen, että miten saada se kaveri. Mm-hmm. Kyllähän sanoisin, se on aika helppoa, jos mietii sitä, että jos sulla on omia harrastuksia, mihin sä haluat olla, ryhtyä mukaan, niin että jos sulla on vaikka kuntosaalin käymistä harrastukseksi, niin kyllähän siitä tulee niinku kaveriksi ihan helposti. Jos siinä on se semmoinen, joka käy niin useamman kertaa kuin sinä käyt tai niin samalla ajalla, niin kyllähän voisi tuoda sitä puheeksi pari kertaa silleen, että hei, mä nähnyt sut niinku silleen tässä ja tässä. Sitten voisi siitä syntyä vaikka siis semmoisen yhteistietoa ja kontaktia ja kaikki tolleen. Eli just siinä olisi vähän esimerkki. Eli tavallaan harrastuksen myötä. Joo. Yeah. Tai voisi ollakin työn myötä tai opiskelun myötä. Esim. Minä, moni mun kaverista, jotka mulla on täällä nyt, ovat joko mun työstä tai mun opiskelukavereista. Niin eihän sen enempää ole. On kyllä, mutta ne ei ole sille niin paljon kuin noita. Ja sitten se toka kysymys oli, että mitenköhän se oli? Miten saada kavereita tavallaan maahanmuuttajana? No miten löytää muita maahanmuuttajia? Toihan on kyllä niin vaikea, mutta yksi keino, mitä mulla oli toiminut, oli se, että ne, jotka halusivat mulle siis tulla mulle mulle olivat se, että ne oli halunnut oppia tai käyttää omia kielitaitoa mulle. Niin esim. Se englannin kielitaitoa. Joku suomenkielisen niin haluaa kehittää omia englanninkieliä. Vaikka se tietää, että mä osaan sitä suomen kieltä, mutta heti kun se näkee mut, niin se vaan silleen niin ottaa heti se englanti. Sitten se aina sanoisi mulle, että kyllähän mä oon se englanninkielisen kaveri. Se voi ottaa vaikka sinne. Sitten mä yritän joskus yrittää korjata sitä sen lauseita ja sanoa, että hei, täytyy sanoa, ei täytyy. Vaikka mä en ole mitenkään kielenopettaja, mutta joskus hän pystyy sille heti sanoa, että tähän kyllä jostain syystä niin näytä oudolta tai niin kuulostaa oudolta. En kyllä sen enempää pysty silleen niin antaa mitenkään konkreettisia jotain palautetta tai tää on syy tai tää on syy, miksi tää on väärin. Mut kyllähän sillä tavalla pärjätään, että mä sanon silleen,
se ottaa se ja sitten kehittää jollain tavalla omia kielitaitoa. Jep. Ja noista kavereista mulla tuli mieleen, että sähän oot siis tosi monessa EU-projektissa mukana. Joo. Niin oot sä sitä kautta sit saanut kansainvälisiä kavereita? Joo, onhan kyllä sillä tavallakin hankittu joitakin. Esim. Mä oon nyt tähän mennessä ollut 4 eri projekteissa. Yksi oli se semmoisen yhden viikon kestävään semmoisen konferenssiin, mikä oli tarkoitettu just opiskelijoille. Sinne tuli mukaan yli 400 opiskelijoita eri maista, Afrikasta, EUsta, Etelä-Amerikasta, Australiasta, että siinä oli kaikki mukaan. Sitten me mentiin sinne edustamaan kaikki tuli sinne edustamaan omaa koulua ja sitten omaa maata. Mutta sitten kun mä tulin tästä BC:stä, niin Business Collegeista, niin kyllähän pakko piti ottaa sinne somen kantaan ja vähän väitellä niin kuin me oltaisiin realistina edustajia. Joo, todellakin. Joo, että meitä edustajista tuolloin oli 2, jotka tulivat Suomesta. Ja sitten täytyy sanoa, että me oltiin vain ainoat 2. Sitten ne sanoivat, että miksiköhän me ei edes nähty koskaan Suomesta tulevia. Niin mehän oltiin eka porukka, joka kävi tuolla. Ja se konferenssin nimi oli Model United Nations of Lubeck. Eli se on semmoinen malliyhdyskuntien konferenssi, sitä järjestetään opiskelijoille, että ne saisi jotakin oppia siitä, että mitenköhän käytännössä toimii tämä yhdyskunta, UK ja kaikki nuo jutut. Eli siitä tuli se ensimmäinen kokemus, siitä jäikin pari kavereita, että yli 5, en muista tarkalleen se määrä, mutta sanoisin yli 5 ainakin. Mutta vieläkin puhut niitten kanssa. Joo, kyllä. Missä muissa projekteissa olet ollut mukana? Sitten mä olin mukana viime vuonna 2025, mä pääsin sinne EYE 2025. Se on semmoinen EUn järjestämään tapahtuma, joka järjestetään kaikille nuorille, jotka asuvat täällä Suomessa, riippumatta siitä, missä taustassa se on. Et sinne pääsee kaikki ja sinne, just se tärkeä juttu on se, että kaikki oppii EUn säännöt ja miten tämä EU toimii. Ja just se lainsäädännöt, miten päätetään. Ja just täytyy sanoa myös, että se, että me päästäänkin noihin tiloihin, mistä otetaan noi isot päätökset kaikkien EUn kansan puolesta, niin just päästä sinne tiloihin olisi vähän silleen niin iso juttu. Että mä olen päässyt pari kertaa sinne se ison istuntopaikkaan, niin että on yritettykin jo pari kertaa silleen niin napata niitä painikkeita, että jopa äänestää jostain. Mutta sinne oli vähän silleen esimerkkijuttu, niin me äänestettiin silleen, että tuli niitä äänet, että oltiin nyt enemmistöpuolella, sitten vähemmistöpuolella jotain juttua. Sitten se toinen kerta, milloin mä pääsin EU:n tuolloin oli Strasbourgissa järjestetty. Ja sitten seuraava kerta on nyt tulossa kanssa, sitä järjestetään taas siinä Strasbourgissa ensi vuonna 2027. Sitä järjestetään joka toinen vuosi. EYE-tapahtuma, eli se on lyhennetty englannin sanoista European Youth Event. Sitten toinen oli se, että täällähän oli se Euroopan neurologisen yhdistyksen järjestämä tämmöisen haaste, mikä oli tarkoitettu just nuorille ja kouluikäisille, että ne tekisi jotakin sisällöntuotantoa sen eteen, että ne kuvailisi niin tärkeämmäksi, että aivoterveys ja mitä siinä voi olla vaikuttaa sinne aivoterveyteen ja mitä siitä voi olla hyöty, jos sitä niin kuin hallitsee hyvin. Siitä me ollaan tehty pari sisällöntuotantoa. Minä vuonna toi muuten oli? Se oli vuonna 2024. Olen tehnyt sitä. 2024 oli mun mielestä samaan aikaan se kansainvälinen seminaari siellä Helsingin Business Collegeissa ja sitten ne meidän vieraat päästäkin sitä myös. Just se. Mä muistan ton, koska mä olin siihen aikaan mukana myös siellä. Mä tein Tarjan Airaksisen kanssa tosi paljon yhteistyötä siinä. Mutta me tehtiin vuonna 2025 ehkä. Te olette haastattelleet sitä se professori Reetta Kälviäistä, se Itä-Suomen yliopiston neurologisen professori, mutta me haastatteltiin se seuraavan kertaa. Mutta täytyy sanoa, että se oli se podcast-jakso, te olette tehneet sitä ensimmäistä jaksoa, sinä ja sun kaveri. Se toka jakso, minä ja mun kaveri ollaan tehty sitä. Ja se koko se podcast-jaksolla oli myönnetty se stipendiä. Ja sitten mä sain kunnian esittää sitä meidän koko
tässä jakso, että mitä hän se takaa ajatus oli ja sitten miksiköhän me tehtiin tämä, miksi tämä on just meille nuorille tärkeä. Että mä pääsin sinne siitä pitämään puhetta myös tuolla. Edustamaan. Juu, että siinä se oli Brysselissä EUn lavalla. Siinä oli myös jopa, pitäisi sanoa, että jopa niitä kuulijoista oli se EUn tuolloin se presidentti Roberta Metsola. Me päästiin tavata myös pari suomalaisia meppejä mukaan. Mukana oli Sirpa Pietikäinen, SDPn tämä Maria Guzenina ja sitten Mika Aaltola. Joo, tosi hienoa kokemusta. Saatu kansainvälisiä kavereita ja jopa poliittisia kavereita, kontakteja eikä kavereita, vaan on päästy niiden kanssa nyt luoda yhteyttä tuolla LinkedInissä ja kaikissa. Mutta onko Abdi jotenkin niinku jotain tosi arvokasta, mitä sä oot oppinut näiden kautta, mikä on niinku tulevaisuuden kannalta tosi tärkeä sulle? Mikä on sellainen asia, mitä sä oot oppinut tästä, niinku näistä EU-tapahtumista? Oli just se kokouskäytännöt, just nämä perusjutut kokouskäytännöt sille, että tämä etikeetti, että pitää käytäntyä tuolla tavalla, että niin kuin sä olisit joku delegaatio, niin just se oli se yksi tärkein juttu. Ja sitten toinen oli se just hankki niitä kontakteja, mitkä menee kyllä pitkälti, että jos mietii sitä, että jos tavattaisiin vaikka eihän kaikki tietää mihin tämä elämä vie, mutta voisi olla, että parin vuoden päästä niin ollaan jossain taas niinku törmätty. Jep, todellakin. Joo, että just tämmöiset jutut. Todellakin. Me siis mietin just sitä, että mekin tutustuttiin just näistä projektien myötä. Ja noista EU-jutuista tuli mieleen vaan, että mä itsekin olin yhdessä mukana. Se oli tällainen Lux Award elokuvapalkintojen jakoshow tuolla Brysselissä myös EUn järjestämä. Hienoa. Ja siellä me oltiin edustamassa Suomea. Hienoa. Ja siis aivan huippukokemus. Me päästiin sinne puhumaan just niinku vaikutusvaltaisten ihmisten kanssa. Ja sitten me päästiin myös niihin parlamenttitiloihin. Ja sitten käymään keskustelua niiden kanssa. Ja sitten meillä oltiin niinku tilattu kyydit ja hotellit ja kaikki. Ja siis se koko, niinku, miten se oltiin järjestelty. Ja sitten siihen aikaan oli myös vaalikausi. Ja me toimittiin vähän niinku EU-ambassador roolissa, missä meidän piti myös jakaa nuorille sitä, että mitä se on olla EU-jäsen, mitä se on äänestää, miksi äänestää ja tälleen. Niin siis pakko sanoa, että se on niinku tosi arvokasta, miten EU käyttää resurssia siihen, että ne niinku ottaa konkreettisesti nuoria sieltä ja sitten opettaa niille sen, mikä se on, ja sitten niiden kautta tavallaan jakaa sitä sanaa. Eikä se ole vaan silleen, että no niin, uutisissa näkyy tätä ja somessa näkyy no niin, niinku käyttää sitä konkreettiaa siihen, että ne tekee, niin se on ihan siis tosi huippua. Ihanaa. Mutta tästäkin mä haluaisin sit siirtyä tavallaan vielä meidän päivän viimeiseen aiheeseen. Mutta Abdi, mikä inspiroi sua nykyään? Kun sä oot niinku tehnyt näin paljon saavutuksia ja näin, mutta niinku mikä inspiroi sua jatkaa vielä? Ja mikä on tavallaan se sun niinku lopputavoite? Siis mullahan on oma tavoite, jonka aina eteen että haluan tehdä se kaikki mitä mä teen nyt tällä hetkellä. Että mä saavuttaisin se jollain tavalla. Ja se on se, että mä tänne tulisin korkeakoulutetuksi henkilöksi. Joko korkeakoulutetuksi tai silleen, että mä pääsin jopa maisteriin. Kunhan tässä on kaikki mahdollisuuksia edetä. Että hankkia mitä vaan koulutuksia, mitä haluaa. Kun hän liitää kaikki edellytykset ja kaikki hän tulee täyteen. Nyt mulla on yksi mun saavutuksesta on nyt jo ohi. Eli se on se, että mä hankisin sitä liiketoiminnan perustutkintoa. Mä oon hankkinut sitä, on päässyt silläkin töihin. Ja toimin nytten vaateliikkeen myyjänä siis työnä. Ja sitten se toinen on se kirjanpito. Se on mun oma ala ja siihen mä haluan silleen niin nytten keskittyä enemmän ja tehdä kova duuni siihen. Mutta siinähän se aika laaja mahdollisuus edetä. Ja sitten samalla lailla niin eihän siihen loppuu mun se isomman tavoite oli se, että saavuttaa, että mä valmistuisin tradenomiksi ja pääsisin eteen vielä maisteriopintoihin. Totta kai. Sitten tradenomiin hän halunnut silleen, että hankkia sitä KLT-päätävyys, se on se kirjanpitäjän, että tämä taloushallinnon myöntämään semmoisen tunnus, että sitä voisi käyttää. Että silloin hän on osoittanut että sitä päätävyyttä, että voit jollain toimii siinä alalla hyvinkin sitä nimikettä.
Ja kyllähän se on se, mikä mun inspiroi. Ja mä oon siinä matkallakin vielä hyvin ja kaikkihan menee nyt sinne et tavoitteen mukaan. Et se perustutkinto on hankittu ja 30 nyt lähes 35 opintopistettä on nyt jo hanskassa. Et jäänyt vaan pari 180 ja jotain. 170 jotain. Ei ole paljon enää jäljellä. Ei ole paljon enää. Mä silti haluan nopeutta, niin mä en halua sille. Ja mä nyt jo pääsytkin HGLiaan täältä. Et monimuotoisena haluan sitä. Ja nytkin hän tulee varmaan vaikeakin päätös, että kumman pitäisi jättää, kun mä oon nyt kirjanpitäjä töissä. Sitten on se vaateliiken myyjähommat. Sitten on se tradenomi. Niin sitten kyllähän taas tulee semmoisen 3 vaihtoehtoa, vaikea tilanne. Kumman pitäisi jättää. Ja musta tuntuu, että enhän tällä kertaa pärjäisi niin kuin mä oon pärjännyt viime vuonna. Kyllä mä uskon, että sä pärjäät. Sä oot saavuttanut niin paljon ja sä oot tehnyt niin paljon. Niin mä oon ihan varma, että sä pärjäät. Kiitos. Ja sen takia mä haluaisin kysyä sit vielä, että kun mä tiedän, että sä pärjäät, mutta mikä on sellainen asia, mikä sua pelottaa eniten? Että mä jotenkin silleen, että feilasin, että ei kaikki mennyt. Vaikka mua ei mitenkään harmita silleen, että jos mä epäonnistuisin jollain tavalla, niin se on ihan ok. Mutta se ei mulla jostain syystä sisällä sanoa, että tää ei ole ok, niin mä kyllä pystyn. Ei mulla mitään estettä ole siihen, että mä tekisin nämä kaikki, mitä mulla on tavoitteena. Todellakin. Että miksikö mä en tekisi ja miksi mä edes tuhlaisin aikaa. Todellakin. Esim. Kun mä tulin tähän, mä en edes tähän niin mennessä vielä ottanut mitenkään kauhean paljon aikaa lomaa. Et mä tulin heti, mulla oli se, että kielitaidon hankkimisjuttu. Sitten sen jälkeen muistan, että mä valmistuin 2023 joulukuussa se kielikurssista. Mulla oli 2 viikkoa vapaa. Sitten heti alkoi merkonomiopinnot. Sitten merkonomiopinnot oli loppunut nytten maaliskuussa. Sitten mulla on se toinen työ. Yhdessä työstä mulla tulee nyt se kesäloma, mutta se toisessa työssä, kun se vasta alkanut, niin ei vielä kertonut niitä kesälomat silleen, niin kuin ihan hyvin. Että mun pitää olla siinä töissä. Ja sitten taas elokuussa alkaa. Niin eihän vielä yhtään lomaakaan pidetty. Niin että vaikka moni mulle sanoi silleen, että nyt on aika silleen, niin ottaa rennosti ja voisi viettää vähän se aikaa, mutta silti hän tuntui, että jos aloitat, niin sitten sä menetät sen momentumin, niin sitten sä rupeat laiskottelemaan. Kyllä. Mä en halua sitten. Mä haluan jollain tavalla, kun mulla on kaikki nämä nyt hommat hallussa, niin että mä haluan jatkaa sillä tavalla, että saavuttaisin ne sekin. Tradinomia sitten sen jälkeen, niin vaikka sitten jotakin pari maisteritutkintoja hankkimaan. Mulla on se maisteritutkinto oli 2 vaihtoehtoa. Joko mä ryhtyisin International Relations, tää semmoisen semmoinen poliittiseen liittyvä jotakin semmoista tutkintoa hankkimaan. Tai että mä jatkaisin uraa tuolla taloushallinnon linjalla jotenkin ekonomistiksi tai analyyttiseksi jotain semmoista. Niin, sitä mä mietin. Kyllä mä uskon, että se analyyttinen puoli taloushallinnossa kuulostaa ihan sun jutulta, jos sä nyt oot päässyt niin tekemään kirjanpitäjänä töitä niin isoimmissa firmoissa, niin ihan huippuu. Mutta me päästään loppusuoraan. Mulla on vielä niin kuin pari asiaa, mistä mä olisin keskustella sunkaan. Ja mun ensimmäinen on, että jos sä voisit lähettää yhden viestin kaikille Suomessa asuville nuorille, mikä se olisi? Olkaa rohkea, tarttukaa mahdollisuuksiin ja ottakaa lepoaikaa sille niin hyvin, että kun aivoterveyttä ollaan tehty, niin kyllähän sitä aina täytyy muistuttaa itseään ja myös muillekin, että siitä pitäisi huolehtia aivoterveydestä ja että kaikkihan on hommat hallussa ja eihän mitään mene, eihän anneta mitään mennä niin kuin piilaan vaan sen vuoksi, että joku oli sanonut tai näin. Niin pitäisi uskoa omiin arvoihin ja menestyä sillä. Todellakin. Ja missä sä näet itses 10 vuoden päästä? Siis mä en sitä kauhean miettinyt vielä, mutta sitten kun hän mietii sitä mun uravaihtoehtoa tällä hetkellä, niin joko että mä jatkaisin tää taloushallinnon puolella, että mullahan se tavoitteena, että jos mä haluan tällä lailla jatkaa vielä loppusuoralle asti, niin että
pääsisin tilintarkastajan hommiin tai ylipäätänsä jotenkin semmoiseen asiantuntijatehtäviin, ei pelkä kirjanpidon tai palkkalaskennan puolelle kuin mitä mä tällä hetkellä teen. Et se on mun mielestä semmoinen ihan perus, mistä kuka tahansa voisi alkaa sitä. Että jos hankkii jollain tavalla sitä tutkintoa ekaksi, sit on se, että mä pääsisin jollain tavalla se jotenkin tämmöisen mikähän se oli, tää maisteriopinnot, että mä sitä opiskelisin sillä, että mä opiskelisin tää International Relations. Se on mikä mua kiinnostaa ja mä tekisin. Jos mä en edes saavuttaisi se toista vaihtoehtoa, niin tää on mulla aina ollut päässä ja kun mä en ollut ja sit täytyy sanoa myös, että kaikki ne opettajat, jotka olivat business collegeissa, niin kaikkiaan kannusti, että kun mä oon tehnyt nämä kaikki jutut ja mä oon ollut mukana näissä monissa jutuissa, että olisi hyvä, että ryhtyy. Se olisi tosi hyvä vaihtoehto sulle, jep. Mutta me tehdään meidän podcastissa sellainen, että me aina kysytään edellisen vieraan, kysytään siltä, että se lähettää sulle yhden kysymyksen. Okei. Niin meidän edellinen vieras halusi kysyä sulta, että jos sun pitäisi vaihtaa sun koko ura, kaikki mitä sä oot tehnyt, johonkin toiseen asiaan, niin mitä sä tekisit? Ryhtyisin ohjaajaksi. Joo, että uraohjaaja tämmöiseen, että ohjaisin muita. Että mä kannustaisin muita tekemään semmoisia juttuja, ja jopa nyt sanoisin. Se on vaikea kysymys. Joo, kyllähän uskaltaisin sanoa kaikille, että hei nyt älkää tehkö näitä virheitä, mitä mä oon tehnyt tai tämmöiset jutut. Sanoisin heille niin ryhtymään kaikkiin toimintoihin ja tämmöiseen juttuihin mukaan ja just tämmöiset. Mä en sitä vielä hyvin miettinyt, kunhan se kysymys oli vähän shokkina tullut, mutta toinen vaihtoehto voisi tulla silleen, että mä olisin jollain tavalla se fitness-treenerina silleen, että vaikka mä en itse oo nyt, mutta silleen, että mä pari kertaa kyllä haluan käydä kuntosalissa, niin jos siltä tulisi, niin. Ja mä aina TikTokissa ja muissa sisällöissä, niin aina seuraan noita sisällöntuottajia, jotka tekevät siihen liittyvätkin. Se on mulle sivu harrastuksena. Todellakin. Ja just se, että haluaisit sä niinku antaa meidän seuraavalle vieraalle jonkun kysymyksen. Niin, me otetaan se ylös ja me kysytään sit hänellä. Me ei tiedetä kuka se on tai mitä hän tekee, mutta sitten se menisi seuraavalle. Joo, sanoisin, että kysyttäisiin siltä, että mitä hän on se tärkeä, mitä se on oppinut elämästä, mitä se luulee, että moni ei tiedä siitä. Että se voisi vinkin antaa meidän kuulijoille, sun seuraajille. Todellakin. Ja sitten päivän viimeinen kysymys. Kuka on Abdi? Joku sun tuntema henkilö, kenet sä haluaisit nähdä meidän kanavalla? Tuleehan moni mieleen, mutta on yksi ketä mä haluaisin sanoa, että se Faduma Ali. Se on semmoinen somalilainen naisyrittäjä. Se on saavuttanut niin moni juttuja täällä Suomessa ja häntä on haastateltu pari kertaakin jossain Ylessä ja jossain uutisissakin on noussut eteen, kun se teki kovat hommat ja kaikki. Mä oon itse myös päässyt haastattelemaan, mutta se oli vaan silleen, että mä en ollut mitenkään ammattilainen haastattelija, mutta pääsin vaan sen vuoksi, että mä halusin kuitata jotakin opintotyötä suoritettuksi. Mut kyllähän sanoisin, että sillä on paljon sanottavaa yrittäjyydestä ja rohkeudesta ja just tämmöiset jutut. Todellakin. Me otetaan hänen yhteyttä mahdollisimman pian ja katsotaan, jos me saadaan hänet meidän vieraaksi joku päivä. Uskon, että me saadaan siitä tosi hyvä jakso. Joo, sillä on oma varmaan toimistokin, että voisi sinnekin päästä kuvaamaan. Todellakin. Jos sille käy. Todellakin. Pitää katsoa, miten vieraan mukavuus menee. Mutta Abdi, tosiaan kiitos tosi paljon, että sä pääsit tänne tänään. Oli tosi arvokasta päästä puhua sunkaan ja mä oon varma, että tosi paljon meidän katsojista on saanut just jotain tosi arvokasta tästä ja inspiroitunut siitä
mitä sä oot päässyt tekemään näinkin nuoressa iässä ja näin paljon. Joo. Just näissä EU-jutuissa, opinnoissa, työelämässä ja muutenkin tavallaan maahanmuuttajana saavuttaa näin paljon. Niin tää varmasti aiheuttaa tosi paljon kateellisuutta aika monelle, mutta mä toivon, että ne muuttaisi sen kateellisuuden inspiroiduksi ja sitten ne niinku kasvaisi siitä itsekin. Mutta joo tosiaan, kiitos tosi paljon Abdi, että sä pääsit tänään. Ei mitään, kiitos tullekin, että kutsuit mut haastateltavaksi, niin kiitos siitä. Todellakin. Ja meidän tili voi seurata Instagramissa, TikTokissa, YouTubessa, kaikkialla Aita Production ja seuraavaa jaksoa sitten. Hei hei!